Arttu Laitinen. Meitsi. Legenda. Ei, kyllä, legenda. Se alun perin oli meidän joukkueessa. Niin, no joo, mutta se oli se eka vuosi, se oli vähän eri. Saa nähdä, oli mahdollinen kategoria, hetkoneen. Takin kääntäjät, nää on aina, niillä on oma. No mä ymmärrän tota takin käännön. Kylässä. Niin, äijät oli mulla kylässäkin. Okei, katsotaan mikä on Artun vire tällä hetkellä. Katsotaan vire. Sieltä vaan. Vähän karkas ikävästi. Jos pitäisi nyt tässä lähteä kommentoimaan Arttu Laitista pelaajana ennen kaikkea. Mä sanoisin, että toi oli säälittävä toi, mikä nyt oli. Säälittävä. Ei toi nyt säälittävä ollut, vaikka vähän karkas. No mut viime vuonna kuitenkin 2+0. Kaksi maalia viime vuonna nimenomaan. Ja olen tehnyt joka pelissä niin avausmaali. Nimenomaan avausmaali. Eli alussa pitää ara kiinni. Kannattaa ottaa kiinni. Niin ei päästä sitä araa tekemään avausmaalia. Jep. Roni Back ja nää toimistajatkin laittoi mut alimpaan kategoriaan. Tää ei oo mulle ihan ok, joten mä aion nyt tehdä itsestäni jääkiekkoilijan viikossa, koska toi peli on tasan oikeastaan viikon päästä peli käynnissä. Joten eka steppi voisi tyyliin olla lähteä kattoo, miten ammattilaiset pelaa jääkiekkoa. Ilveksellä kun justiin peli tuo alhaalla Kalpaa vastaan, niin lähdetään sieltä kattoo, että miten tää homma oikein kuuluisi tehdä. Tilaa tää kanava tässä kohtaa ja paina tykkäystä, jos sä uskot, että musta voisi tulla vielä jonkin sortin jääkiekkoilija. Joo, let's go. No niin, lähdetään katsomaan matsia ja pakko sanoa, että kiitos Ilves kausareista. Ilves sponssaa meikäläiset kausarit. Ne on tullut kyllä käytyä katsoa vähän jääkiekkoa tässä kauden mittaan, niin ehkä mä oon sieltä jotain oppinut. Mä en ole ikinä pelannut jääkiekkoa niin oikeasti missään elämässäni. Mutta mä oon aina silleen kiinnostanut, mä oon käynyt iskän kanssa katsoa nimenomaan Ilveksen pelejä. Tää on nyt hauska, kun näitä matseja ei tullut, niin jotenkin innostus lähtenyt vielä ihan uudelle tasolle. Ja kommentoi muuten tuohon, että kumpi mieluummin, Ilves vai Tappara? Tää ajelle Roni Backi lätkämatsi. No niin, heti ensimmäisenä tärkein, eli laitetaan ruokavalio kuntoon. Jos haluat olla jääkiekkoilla, varsinkin täällä Tampereella, niin 18 siipeä. Tällä homma lähtee käyntiin. No niin, siivet on syöty. Nyt voisi jatkaa tuota peliä meinaa. Siellä on toka erä jo melkein puolessa välissä, ollaan vähän myöhässä, mutta paremmin myöhään kuin ei milloinkaan. Vähän niinku tää mun lätkä ottaminenkin viikkoinen peli. No niin, Ilves ylivoimalle. Nyt pitää ottaa ne kuviot talteen. On kiva kuvio vielä. Ja vielä ripari sisään, siitä! Ei! Okei, nyt Glendeli. Hienoa hämysyt. Ei, mä olin ihan varma, nyt on! Ei! Mitä paikkoja? Kyllä näistä pitäis laittaa sisään. Niin, tää pitäis kolmella pisteellä ihan ehdottomasti. Alkaa tunteet kuumenee, huomaa, että ollaan keväässä ja playoffit lähestyy. On hyvä! Ei! Se on siinä! Samuli Ratinen, kiitos! Oi. Niko, nyt tästä opit haltuun. Me halutaan nähdä Niko tällaista meininkiä. Oi! Okei, mulla on tänään teille yksi kysymys. Kumpi voittaa viikon päästä, Niko ja Santtu vai Roni Back? Niko ja Santtu! Minkä takia Niko ja Santtu voittaa? Onko parempi joukkue vai? Mitäs Roni Backilla on Siim Liivikki siellä ja tällaisia, niin mitä siihen? Ihan huonoin. Ei ihan riitä kyllä meitä vastaan. Liivik vastaan! Ei millään. No niin, hei, kiitos haastattelusta. Ilveksen miehet aina. Joo, just näin. Kyllähän musta melkein ammattipelaaja täällä tullut, kun jääkö pelit mut pyritään nimmareita tommosiin lappuihin, niin eikö se vähän niinku meinaa sitä, että aletaan olla aika ammattilaisia? Oikein hyvää huomenta ihmiset, se olisi maanantai ja se olisi 5 päivää tuohon kuuluisaan jääkiekko-otteluun. Ja mä ajattelin, että seuraava steppi siihen, että pääsee jääkiekkoilaksi on aamutreenit, koska eikö ne oikeat pelatkin aamutreeneistä. Niin lähdetään kidismiin aamutreeneihin, vikatreenit, power sponsors mulle mailat, luistimet, kaikki kuntoon. Niin nyt on ainakin kamat mintis. Jos ei mikään muu toimi, niin kamat on kunnassa. Nyt lähdetään katsoa. Mitä on jäänyt väriä siellä? Makkara arvonta. Santtu on ruskee. Et seikään äijä. Ja kun me ollaan kidismi koko joukkue. On niin. No onko se kidismi joukkueessa? Ehkä unelmissa, mutta... Täällä on aamujalla. Täällä on hyvin jengi kyllä paikalla. Hyvä kun on viimeiset jää, niin jengi on tullut paikalle, mutta... Bauerin luistimet kyllä muuten toimittaa. Terät on vähän... En ole terottanut pitkään aikaa. Mut muuten toimii hyvin. Hyperlite 2. Mäkin saan kiekon nousemaan vihdoin. Täällä harjoitellaan passeja kuntoon. Ei ihan lähde tollanen lätty vielä. Vähän on hakemista. Tässä on mennä tuonne punaisten puolelle. Jotenkin tuntuu vähän väärältä olla nyt täällä. Mennään tuonne oman joukkojen puolelle. Pää ylhäällä siin. Pää ylhäällä. Tässä on pelaa jotenkin ihan silleen niinku... Jotenkin oikeesti nyt silleen niin miten pelottais. Periaatteessa ekot ja vikatreenit, koska yleensä me ollaan täällä vaan pelattu ihan sekajaoilla. Nyt me ollaan aika kertaa tälleen punaiset vastaan muut. Hyvä, että Meva! Viivaa vaan!
Auffa. Ei pidä tehdä. Sika! Viimeiset treenit oli siinä. Tässä kohtaa mikki lakkas toimimasta, mutta treenit meni ihan hyvin. Ja niin kuin näkyy, meillä oli tosi hauskaa ainakin. Tässä kohtaa heti jotain ihan sairaan hyvää läppää, niin kuin näkyy. Meikäläinen oli pakkina. Ekaa kertaa tyyliin elämässäni ikinä yhtään missään muodossa tai missään lajissa. Ihan okosti se varmaan taipuu. Ja tässä kohtaa me päätettiin mennä Edu treenien jälkeen ja meininki oli sen mukana. Sehän on joka kertainen perinne, että me tullaan tänne Edun herkkukeilään sen noiden Kidding's Me niin no. Jäiden jälkeen. Niin... Joo. Täällä oli vielä enemmänkin porukkaa. Täällä oli 3 täyttä pöytää jengi, mutta osa lähti jo. Neljöitä matsi. Tänä on vähän kuiva harjoittelee. Missä muualla kautta? Lähdetään katsoa, miten tää homma toimii täällä. Eli meikin kun on tosiaan pakki. Mä oon tottunut vetää aina maaleen silleen metrin säteellä. Niin nyt oli pakki tuolla treenaa vetoa. Niin miten se lähtee sieltä viivasta, niin katsotaan. Alkaa tulla. Päivä. Helposti kerkee ottaa. Tämä mesta on siis HDC Finland Pirkkalas, mistä pystyy treenaamaan jääkiekon tekniikoita maailmanluokan vehkeissä ja ennen kaikkea maailmanluokan valmennuksessa. Siinä itse Sasu Havi kertoo vähän, mitä tämä homma pitäisi tehdä. Tämä luistelusimulaattori on törkeän kova, kun tässä on pakko luistella silleen hyvällä tekniikalla, että pysyisi pystyssä. Tämä on paljon vaikeampaa, mitä se oikeasti näyttää. Siihen kun ottaa vähän vetoa vielä mukaan, niin oli kyllä tekemistä. No niin ihmiset, se olisi keskiviikko ja enää 3 yötä matsiin. Meikäläinen kävi tänään vähän terottaa näitä meikän Bauerin luistimiin. Nyt pitäisi olla kaikki kunnossa. Ja tänään on illalla vielä otteluun valmistava matsi Tampereen Turtleseissa, eli Pirkanmaan tyylikkäimmässä harrastejoukkueessa. Meikäläinen alkoi pelaa siellä nyt viime syksynä. Santtu narras mut jotenkin mukaan ja ilman mitään niin kuin jääkiekko taustaa. Meikäläinen lähti sinne, kyllä muuten jännitti. Mutta ihan hyvin on homma mennyt, on ollut tosi kivaa. Ja meikäläinen on painanut siellä sellaiset 7+10 tehot johonkin 19 peliä, eli melkein piste per pelitahdissa mennään. Tavoite olisi kauden loppu, että olisi piste per pelitahti. Ikinä ei ole myöhäistä aloittaa jotain niin kuin uutta juttua tai muuta, jos on niin kuin intoa ja motivaatioa, että se on niin kuin tärkeintä. Kattelin tässä ottelua ennen viime vuoden Kidding's Me vastaan, mikä tää on, Niko ja Santtu Ronny Back, mikä tän nimi onkaan, YouTube All Stars matsia. Ja tää oli aika hieno tää meikäläisen toinen maali. Mä sieltä YV pyörii, niin tää on oikeasti ihan näppärän näköistä. Siellä on Turun Puki laittaa ahtille ja meikäläinen viimeistelee, mutta tää kuvio oli oikeastaan aika hyvä. Toissa vuonna mä tein avaus maalin, yhden maali. Viime vuonna mä tein myös avausmaalin, mutta 2 maalia. Niin mä ajattelin, että tänä vuonna mä tein totta kai 3. kerran putkeen avausmaali ja 3 maalia hattutempun. Mutta mut ylennettiin niin sanotusti pakiksi tänä vuonna, niin voi olla, että ei tule ehkä ihan niin paljon maaleja, mutta saa nyt nähdä. Ja meillä on ylivoimalla jotain kuvia, missä meikäläinen pääsee tonne mun omalle paikalle, tonne takatolpille, mistä muuten tein molemmat maalit viime vuonna. Sarja Kärki muistaakseni vastasi tänään, että viime pelissä mä painoin muuten 2+1. Taisi olla mun pisteen ennätys tuolla harrastesarjassa viime ottelussa, niin katsotaan mikä on tänään kunto. Viimeiset jäät ennen peliä. Ja niin lähtee myöhäisillä on huippukiekko-ottelu Tampereen Turtles vastaan Avant käyntiin. Meikäläinen karvaa kiekon sieltä ja painaa maalilla. Kiekko käy jopa tolpissa, mutta ihan ei riitä. Tempo on ihan yllättävänkin kova, mutta toisaalta niin sopii olettaakin, kun on sarjakärki vastassa. Ja sama homma kuin liigassa, niin alkaa harrastusarsikin kevät näkyy ja tunteet lämpenee. Ja siinä meikäläinen pelaa kaverille hyvin jäähyn. Kaveri ei ihan ottanut sitä jäähyä vastaan, mutta meille kyllä kelpaa YV, kun ollaan muuten niin vastaantulijoina. Hyvää painetta saada hyökkäysalalla aikaa. Kiekko pomppii vähän mitä sattuu, mutta Heinonen heittää aika näppärän passia. Meikäläinen pääsee laukoon, mutta ihan ei riitä. Ja niin kuin aina, jos se itse tee, niin lopulta kaveri tulee ja tekee. Ja se olisi niin kuin Suomi-Ruotsi 2011 6-1 turpaa. Tai silloin ei tullut turpaa, mutta nyt tuli turpaa, niin kuin ilmeistä näkyy. Yleisötarjous. Joo, ei jää tosta pelistä kyllä pahemmin jälkipolville kerrottavaa meinaa. 6-1 turpaa ja 0+0. Sarja Kärki oli vastaus, sen kyllä huomas, oli ihan kovi. Mutta vähän jäi kyllä nälkää tosta pelistä, vähän jäi hampaankoloa. Oli ehkä jopa kauden tai mulla, kun eka kausi ikinä missään, niin jopa uran huonoimpia pelejä. Eikö se niin ole, että jos kenraali menee huonosti, niin sitten itse pääesitys menee hyvin, niin kyllä se on nyt silleen, että huominen lepoo ja lauantaina sitten kaikki peli.